Morjes, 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 ui, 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 tää alkaa, olen tota niin kun Raahen reissu lähenee loppua vielä, viimeinen jakso. Mukavaa, että olette katsonut tänne asti, koska onhan tässä ollut melkoisia videolöytöjä ja videojuttuja on tullut tähän taltioitua kameraa, mutta sitten ollaan täällä, tota noin niin, me olemme, missä me olemme, morjens, tässä on Raahen opas Arsi. No niin, Arsi, missä me olemme tällä kertaa, tai viimeisellä kerralla, kerropa meille. Nyt ollaan Arsin kotitilalla. Onni, ja siis niin kuin, kuulemma, sullakin on jotain niin kuin videofilmejä. No, kyllä, että kyllä sitä on päässyt vaikka poikin. Veihoaskokulmat onkin meikä hurja, mitä tänään, ei tänään eilen käytiin Raahessa katsomaan, mutta kyllä minullakin jotakin löytyy. Että. Mennäänpä kuule katsoa, mitä Arsilta löytyy. Ui, ui, ui! Teillä on kaikilla tosi isot kämpät täällä Raahessa. Onko sekin joku tämmönen raahelainen erikoisominaisuus? Se taitaa olla vaan, että ne on halvempia täällä Raahessa. Tuo isossa maa. Näin, joo, siis meillä joutuisi... Oi, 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 oi. No niin kuule, mistähän aloitetaan? Pistäs vähän lisää valloa, tuota no niin, okei, hei. Eli, oi, American Cyborg, tappaja robotti. Yllättävän hankala VHS löytää. Mä oon koko keräilyikäni yrittänyt löytää tätä American Cyborgia. Mä en oo löytänyt. Se on kyllä joilla rankuvissa se eloto ykkönen kyllä. Joo, kyllä, ja siis niinku... No siis mulla on saksalainen DVD, se on ihan hauska leffa muutenkin kyllä. Ja Force on Force, eli siis toi Excessive Force 2. Ja sitten siellä Rutger Hauer, aseeton saalis ja lihaa ja verta. Totta, nonni. Aseeton saalis on kyllä Hauerin näitä mukavimpia elokuvia, mitä se vielä vanhemmalla ajalla teki. Että, vaikka niin. Ihan vanha tuossa vielä ollut, mutta... Ja siis niin kuin me käytiin tota, siis meillä oli toi Rutger Hauer live, ja mä katsoin aika monta Rutger Hauer leffaa, ja mun täytyy sanoa, että Aseeton saalis oli kyllä niistä siitä just parhaimmasta päästä kyllä. Joo, siinä on. Jopa aistiin mittapuulla. Joo, aivan. Aisti on aina mun musta luo aina vähän se on. Ihan minun suosikkeeni, mutta siinä se on onnistuu. Että... Aistii. Mm-hmm. Sanoitko sä, että ne on tota, siis kauppiaskasetteja? Moni niistä on leikkaamaton kauppiaskopio. Mm-hmm. Voitko sä kertoa meidän katsojille, mikä helvetti on kauppiaskasetti? Kauppiaskasetti oli tämä vuokraamojen pitäjille tavallaan niin annettu oma mainoskasetti, no. Mikä perusteella. Se saattoi päättää, että haluaako hän ottaa tämän elokuvan vuokralle vai ei. Joo, aivan. Niin se oli monasti. Se oli sitten, että se oli täyspitkä versio. Sitten kun se tuli se vuokraversio, niin se oli sitten tämä sensuurilautakunnan vähän kenties pikkusen lyhennetty versio. Niin, eli siis... Tämä Amerikan kyborg tässä tapauksessa. Niin, eli yrität sanoa sitä, että niin kuin monesti kauppiaskasettiin ei ollut ehditty vielä tekemään elokuvatarkastamon leikkauksia. Joo, näin. Oliko toi American Cyborg, niin onko se leikkaamaton siis? Se pitäisi olla leikkaamaton. Että... Ui, American Cyborg. Dudikoffin Chain of Command, se on kans täyspitkä. Sitä ei ole leikattu kovin montaa sekuntia, mutta muutamia tärkeitä sekuntia kyllä. Aivan. Se on mutta siis, esimerkiksi mun mielestä American Cyborg, niin, ja muuten tässä on American Samurai, David Bradley, niin, mikä on todella paljon leikattu. Kyllä, niin kuin. Entä Street Knight? Siis niin kuin Street Knight ja tuota noin, niin toi American Cyborg, niin mun mielestä ne on niin kuin joku viiden minuutin leikkauksia. Street Knight ja tämä Speakmanin toinen Deadly Takeover, ne on leikkaamattomat kauppiaskopiot. Ui. Onko siellä katsomassa paljon, kotikatsomassa paljon Jeff Speakman-faneja, koska Street Knight on ehkä paras Jeff Speakmanin villin. Itse on ehkä enemmän Perfect Weaponin ystävä, mutta, se, mutta Street Knight on hyvä kakkonen kyllä, että jos ei kova ykkönen jopa. Oho, nyt mun kamera... Osu semmoiseen hyllyyn. Arsin rakkauselokuva. Ui, kerropa vähän aikuisviihdefilmeistä. Sä oot näitä kerännyt oikein. No kyllä, niitäkin on tullut jonkun verran hamstrattua. Että siinä että on lähinnä näitä vanhaa tämä videorammaa ja näitä, jopa näitä, lähinnä näitä
koostuu näistä 70-luvun loppupuolella 80-luvun alkupuolella näistä vanhoista klassikoista. Ja toki sitten on myös tätä suomikenreä, näitä Els-tyttöjen tekeleitä, mitkä oli yllättävän kovaa tasoa jopa suomalaisilla mittaamalla. Aivan, aivan. Että tytöillä oli yritystä. Että... Joo, siis niin kuin, no, katsoitko sä niin kuin oikein filmi, elokuvana niitä vai tota noin, niin katsoitko sä ylipä? No vaikea niitä elokuvana sillä on, että olipa hyvä elokuva, mutta, mutta kun sanotaan, että mutta kuitenkin tämä yritys oli kova. Sulla on näköjään tässä, nyt on Imperial Entertainment. Joo, se on tämä kova sarja. Niin, siis sä taidat olla mun lisäksi ainoa Suomen toinen Imperial Entertainment fanipoika. Tota, joo, sinä. Se on nyt varmaan, kun nämä videot tulee, niin viimeisessä kaikki alkaa kerää Imperial Entertainmentin. Joo, että niin kuin... Ja sitten niitä ei löydä enää mistään, mutta siis juu, aika pitkälti näyttää samaa olevan, mitä meikäläisillä on hyllyssä kyllä, kyllä niin kuin Imperialilta. Joo, Imperialissa se hyvä puoli, että en tiedä, ei toki on poikkeuksia, mutta varsinkin tuohon isokoppaisen aikaan, niin ne ei ollut musta niin pahasti leikattuja enää mitään. No toki Van Dammen kaksos joskus oli, mutta Van Damme nyt oli aina... Se oli jotenkin semmoinen sensuurin silmätikku, vähän niin kuin Steven Seagal ja... Oikeastaan kaikki tämmöiset potku, siis kamppailulajiharrastajat ja näyttelijät, ne oli vähän niin kuin sen sensuuri, että ei vittu, taas se vetää kiertopotkulla päähän, että meidän on pakko leikata nämä potkut pois ja sitten veriset ampumiset. Joo, näin. Päin. Mutta niin kuin siis se todistaa vaan sitä, että sensuurissa ei ollut mitään semmoista niin kuin logiikkaa, että niin kuin välillä leikattiin toisessa filmissä samanlainen kohtaus ja välillä ei leikattu sitten taas toisessa filmissä. Oli se Van Damme Bloodsport, mitä oli se 13 minuuttia leikattu. Ei se ole, se on niin kuin ehkä legendaarista, se on niin kuin lähemmäs 20 minuuttia, mutta... Onko niin pitkä? Joo, siis, mutta niin kuin se, että mun mielestä niin kuin valtion elokuvatarkastamo ei ole Bloodsportin leikkauksia takana, vaan levittäjä Showtime. Ah. Ja ne on niin kuin viimeisen päälle leikannut sitä, että kyllä, siis niin kuin Bloodsport olisi joutunut varmasti leikatuksi, kyllä niin kuin, kun ne olisi tarkastuttanut sen leikkaamattona, mutta... Mutta siis ne kato, kun eihän siinä ollut sillä lailla, että ne joku anto kokonaan kielletty tai K-18 tai K-16. En mä tiedä, antoiko ne niin kuin sillä lailla, niin tiedätkö sä, niin kuin, että niin kuin mikä tästä tekee se. Vaan niin kuin, että tästä on vaan liian väkivaltainen. Lyhentäkää sitä. Nyt on Ville tuossa kohta kovien elokuvien kohdalla, kun päästään tänne laitaan. Ai kato, täälläkin on tämmönen ui. Täällä sulla on oikein tämmönen trash-videohylly. Siinä on meina... Jack Action DVD ja Murhapukki DVD, Juhlajätkä DVD ja Mies Hermansen ja NATO Commando. Siinä on mennä nämä harvinaiset kelat kyllä. Että... Onko Villellä muuten? Sulla ei VHS-na, mutta onko DVD? Että... mulla ei ole DVD, Life on the Line. Että niinku, siis, mutta kyllä VHS löytyy. Tämähän on kyllä parhaimmistoa, että tota, Life on the Line. Mikäs siinä? Ben Kamras-tuotanto. Joo, Kamras oli kova. Onko sulla toi, oliko tota julkaistu muuten DVnä Tina, hän ei pelkää, vaan tappaa kostaakseen. Ei varmaankaan ole. Hän on nähän on aika ikinä, että... Se on niinku ihan, se on kalkkuna kultaa kyllä, että... Joo. Oho, no niin hei, ui vitsi, nyt, okei. Okei, katsojat, niinku nyt päästään niinku semmoiseen osastoon, mikä, katsotaan mistä tää oikein alkaa. Ehkä tästä. Tää on tätä Bellevue. Mä lautan, sulla on tosi paljon Bellevue, eli se on To Be The Best, Cybertrucker, Sabotage, Party Line. Joo, niitä oli silloin yhdessä, niitä keräsi aina, että kerralla, että nyt Bellevuetta, nyt Ripleitä, nyt Globaalia, nyt Jupiteria, että nyt Union 9. Että... Oi joo, tässä on hyvä. Metsien soturi, Chuck Norris, kyllä Forest Warrior. Anteeksi, ei kun hetken, mä otin... Varjojen tanssi, Nightmaster. Mä otin vahingossa väärin, mun piti ottaa metsien soturin tästä. Nonni. Se on. Ui. Kyttä ja koira. Ja kyttä ja koira. Ai. Nyt on kyllä kovaa DVD:tä. Oliko sulla... Kyllä sulla on. Steel Frontier. Tää on muuten hakusessa. Joilla rajaa tämä. Joku. Blade Runnerin tämä. Brion James. Brion James. Joo. Eli tämähän on ydinsodan jälkeinen filmi ja niin kuin, no,
ihan terhakka toiminta-elokuva. Ja sitten tässä on kaikkien rakastama Anna Nicole Smith elokuvassa Skyscraper. Tämä on, niin kuin, tämä on yksi niin kuin hauskimmista kalkkunaleffoista, mitä mä oon vähän aikaan kattonut. Kyllä siis ihan mahtava. Onko sä, kai sä oot kattonut nämä kaikki? Oon kattonut VHS-aikana. Että, joo. Onko Skyscraperista suomalainen VHS? Ei kai. Muistaakseni on. Okay, siis... En ole kyllä nähnyt sitä, mutta oman jonkun nauhamaan kattonut, sen mä muistan. Että... Okay. Katoppa, mikä on Firepower? Onko tässä... Siinä oli Gary Daniels ja Jack McQueen muistaakseni. Että... Onko tämä sukua Steve McQueenille? Joo, poika. Onko? No, okay. Tämä on mulle täysin tuntematon kuuluisuus. Joo, tämän... Onko Jack McQueen useimmassakin toiminta-elokuvassa? Kyllä se on... Missä nyt olisi tärkeimmät? No, ainakin se Mike Norrisin kanssa Ihmismetsässä, The Death Ring-elokuvassa se oli se. Aa, juu, siis toi, missä on toi, sanot tää edesmenen, Billy Drago. Billy Drago, joo. Oliko sulla toi Anna Nicole Smithin se toime? Tute Limit, siinähän. Kyllä. Näytäpä katsojille Tute Limit. Ui. Ei vitsi, heti kun tämä video tulee, niin nyt kaikki alkaa metsästä Anna Nicole Smithia, koska siis To the Limit on myös hyvä, se ei ole niin hyvä kuin Skyscraper, mutta niin kuin, nämä on kiistatta kyllä semmosia DVD:itä, mitä kannattaa metsästää. Ja jos niitä ei tunnu Huutonetistä löytyvän, niin nämähän on skandinaavisia levyjä, niin kannattaa Traderasta, eli siis Ruotsin Huuton. Jos tämä on Mika Monassista, että leiraa mullekin kauppa, että etin siltä, jos ei löydy Suomesta. Kyllä, joo. Sehän ei auta, jos sä etit suomalaisia DVD:itä, mutta kun nämä on kato skandinaavisia, niin sillä ei ole väliä, mistä sä sitten etit. Tämä tuli Jyrki Tavajosa. Mikäs tämä on? Space Fury. Ui, kansi on kyllä niin semmoinen, niin photoshopattu kyllä. Siis mä pystyisin ehkä viidessä minuutissa vastaavan tekemään. Mä voisin oikeastaan samanlaisen tehdä tähän videoon. Ei vaan, en mä jaksa. Hei, Mortal Kombat Conquest. Näytäpä mulle, mikä on Mortal Kombat Conquest. Daniel Bernhardt ja Kristana Loken muistaakseni. Oho, niin Kristana Loken oli tää muikkeli Terminaattori osa 3. Juu, sehän on hyvä. Sehän on hyvä. Hyvä neiti. Mä tykkään tästä, mikä on tätä? Martial Arts. Eikö toi Mortal Kombatissa on samanlainen? Martial Arts. Mä nimesti tehty vähän tälleen Men of Action-sarja. Niin. Tässä on Men of Actioni. Eli minkähän takia siis, kun tämä on Scanboxi, niin sitten niin Finkinohan on se oikea Men of Action, alkuperäinen Men of Action, niin ne on vaan pöllinyt saman niin kuin, tiedätkö, nimen siitä. Mutta juu, sinä... Täälläkin on siis täällä Jupiterissa on Men of Action osa. Ahaa. Tämä on niin kuin... Ei ihan niin kysytty tosin, kun tämä... Siis tämä Scanboxi. No siis tässähän on, siis harvinaiset setit on tietysti Hellbound. Näytäkö sieltä Hellboundi? Chuck Norris. Ui. Kyllä varmasti useamman kympin DVD, eli siis leikkaamaton versio Chuck Norris ja Hellboundista. Ja sitten on Amerikan Samurai. Joo, sehän sen kestosuosikki on ollut munasta. Kyllä, eli siis niinku... Paitsi, että se on niinku leikkaamaton versio, mutta se on myös unrated-versio. Otetaan tässä, se oli, mun mielestä tässä oli Amerikan Samurai. Sulla on myyntikasettina siinä, että pistetään sinne rinta rinnan kuvaan. Niin... Kyllä, eli leikattu, pehmeä versio. Ja sitten tässä on unrated director's cut, eli tämähän on pidempi kuin esimerkiksi amerikkalainen DVD. Eli siinä on niin kuin tosiaan verta sen edestä, että se ei saanut jenkki MPAA elokuvatarkastamolta niin kuin, ei saanut ratingia, vaan se jouduttiin ilman ratingia lähettämään tämä. Ja siis niin kuin... Tunti 3-4, tai 8-7 sanotaan tässä. Että se... Joo, tämä siis kyllä helposti varmaan 5 minuuttia tämä on lyhyempi tämä VHS ja se niin kuin se... Ehdottomasti suositeltava hankinta, jos löydätte vaan katsojat jostain, koska niin kuin, kyllähän Amerikan Samurai saattaa olla nykyään vähän niin, kiven alla, kyllä. Tämä on kanssa erikoinen tämä Amerikan ja Vitoon, että se on niin Futureen julkaisema se paketti, mutta se on myös julkaissut sitten. Ja David Bradley on siinäkin kyllä. No täytyy kyllä sanoa, että mun mielestä kevyesti heikoin osa kyllä Amerikan Ninja-sarjasta kyllä on tämä 5, osa 5 kyllä. Että, joo. Tuossa ainoa hyvä puoli, että siinä oli Bradley ja James Lou pääpahiksena. Okei, joo.
Oot hetkinen, missä sulla on toi Hitman? Eikö sulla ole Hitmanit? Mulla oli Hitmanit, mutta se meni vaihtokaupassa jollekalle. Ai, Hitman. Mulla onneksi on leikkaamaton kauppias nauha. Ahaa, näytäpä leikkaamaton kauppias nauha Hitmanista. Pitäis toki varmistaa se vielä itsekin, mutta muistikuva on, että tämä oli leikkaamaton. Nonni, siinä on Hitmania. Saatan olla toki väärässä, että se välttämättä, mutta muistikuva, että se olisi ollut aikoinaan leikkaamaton. Okay. Mutta siis niin kuin, sehän on tosiaan niin kuin Scanboxin Men of Action-sarjassa julkaistu leikkaamaton DVD, että se on semmoinen, mikä kannattaa hommata sitten jossain vaiheessa. Mutta se Bellevuosta ja Scanboxista mennään eteenpäin. Gladiator Cop vielä, se pitää erikoismainita. Hyvä filmi, Lorenzo Lamas. Ja sekin on, taitaa olla myös unrated, eli siis raakaa hakkaamista on luvassa, jos sitä katselee. Tuota, joo. No, hei, vedetään. Sulla oli tässä VHS. No niin, katsotaan. Oi, hyi. Oli tämmöksi jotakin jäljellä. Siinä on heti. Siistissä rivissä. Mad Max 1, Mad Max 2. Oliko siinä sitten ei ole Mad Max. Kolmonen uupu. Onko? Kosmyrsky. Kyllä. Ja siellä on Ron Mossin Armoton taistelu. Ja sitten hei, tämähän ei suomalainen julkaisu, mutta siis Angel of Vengeance. Onko toi englantilainen kasetti? Se on inkkuverissä. Joo, sehän on muuten leikattu. Mulla on sama kasetti. Joo. Mutta niin kun... Kansikuva on niin komi, että joo. Tämä on tosi hieno kans. Mä oon aina tykännyt tästä. Eli se on tommonen pitkäsäärinen typy. Siis tää on tää tyypillinen kansi klisee, tiiäksä, niin kuin, vähän niinku James Bond, toi erittäin salainen, niin. Tiiäksä, kuvattu reisien välistä. Joo. Ja se on hahmo taustalla ja tällä ja se on vielä pyssy tossa niin kuin, mä tykkään siitä. Joo. Mutta sitten siellä on No Retreat, No Surrender, Van Damme ja sitten näköjään Russ Meyer, Super Vixens. Joo. Bosomania. Se on hieno sarjan nimi, mutta tämä ei ole suomalainen julkaisu. No, ei. Joo, muuten aivottaa jolla just nämä, mitkä julkaisivat sitten DVD:nä. Joo, siis mun tietääkseni ei Russ Meyer ei julkaistu vasta kuin DVD:llä Suomessa. No, esimerkiksi jos mä mietin, onko se mikä Beyond the Valley of the Dolls, tämä se mikä aloitti sen 60-luvulla sen nousun, missä se kuvasi sitä tyttöpäin, niin sä joskus mietit, että onkohan se julkaistu niin kuin nauhana, että ei ole sitäkään. En mä ainakaan tiedä, että olisi. Ja ui, se on keskipäivästä kolmeen harvinainen komediallinen Bronson-elokuva. Mutta siis monesti, ainakin mun oma kappale, se on Warner Home Video, se on ihan sikahuonossa kunnossa. Joo, mä en ole vielä päätain tuon niin vastaan musta, koska niin. Viit lunti antia, että vielä ennättänyt. Eikö vaan se Jyrki, Rautio Jyrki tässä nyt. Ja sitten hei, Kill or Be Killed, Force of One. Oli myös Kill and Kill Again, mutta se meni Jyrkille vaihonsa mustaksi. Ai joo. Pitää joskus yrittää löytää se takaisin. Mä joskus luin väärin, mä pitkään luin, että good guys were black. Eli siis niinku semmonen niinku, tiedätkö sä, rotu statement, että niinku mustat tyypit oli hyviä. Että niinku se on joku tämmönen rotumellakka homma tai joku tämmönen, mutta sitten ymmärsin, että olen typerä mies. Ja katsoin, että kun hyvät jätkät pukeutuu mustaan, niin se oli se. Tuosta se Norris aina jaksaa puhua aina, että kuinka vaikea oli saada rahoitus, kun se oli hänen ensimmäinen oma elokuva. Että... Ui, Stallone Cobra. Mikä kyllä se on se. Niin, K-6. Vaihempi versio. K-16 versio. Ja tästä just hiljattain oli foorumilla puhetta, että kyllähän se K-8. Mulla joskus oli se, mutta mä en niin ajatellut sillä, että onko se jotakin erityistä sitten vasta, kun se ei mennyt, niin mä ajattelin, että se on vähän pitempi. Että... Joo, siis siitä on leikattu vain 50 sekuntia. Mutta hei, tässähän oli tää, ketä Jyrki sitä havitteli Hornan kujaa. Joo. Oliko tää Jyrkillä tää kasetti vai? Se on Ojalla Jussilta. No niin, siinä se on. Siinä se on. Tää oli jossain Supersäkissä, taisi olla mulla Horna. Oli. Joo, Hornan kuja. Tää on hieno leffa ja harvinainen kasetti kyllä. Että siitä kannattaa... Edes mennyt Jan Michael Vincent. Kyllä. Ja Godhead, supermiesten karate-maailma. Siinähän Lundgren vilahtaa hyvin nuorena sillä turnauksessa. Ai jaa. En ole niin silmä... Ruotsin joukkueen väreissä. En niin silmä kovana ole kattonut, että olisin erottanut. Ja Mad Mission, ykkönen ja kakkonen. Sitten tää on... Kurlivideon korppia löytyy ja Sas Malko.
ja Barbar ja sitten tänä. Se on. Ja tämähän kanssa Jyrkiltä puuttu Rambo First Blood Part 2 oranssina. Joo, sen mä sain Jyrkiltä vaihosan. Nonni, että tuli sitten, mies tuli katuman päälle sitten. Jyrki sai vaihtokaupassa Hillian Spencerin Troublemaker Suomi DVD. Aha. Ei se mikään huono vaihto ollut kummallekaan. Okei. Mm-hmm. Mutta niin kuin, te nyt asutte niin lähekkää, että se ei ole mikään, tiedäkö. Elokuvat vaihtaa lähes päivittäin. No siinä on tämä, mitä Villen kanssa oli puhe, että on se, että ehkä vaihtokauppaa tehdä. Juman kautta, heti kun kamera menee poikki, niin me pistetään kuule filmiä tiskiin tähän. Ja... Ai saamperi, tässä on kaikki soturit. Tämähän on hyvä, Walter Hillin nuoruus vuosiin. Tai siis, no ei se nyt niin nuori varmaan enää ole ollut, mutta hyvä leffa. Siinä on kyllä, voisi sanoa, että ehkä elokuva, jota musiikkiraita palvelee hemmetin hyvin. Että... Joo. Iskuryhmä Afrika, Reb Brown, oletko katsonut? On monesti. Se on kyllä, se on kovaa tavaraa. Edes mennyt Peter Fonda vielä mukana. Että... Niin, Peter Fondahan kuoli vähän aikaa sitten. Joo. Tätä nauhoittaessa. Crime Zone, Ruoska, oi Ruoska, nonni, Clint Eastwood ja Wolfeni, sieltä löytäisi, mutta oliko tässä oli vielä jotain? Oliko, mikä tota logiikka tässä, että nämä on vitriinissä? Onko tämä joku? Tämä ainoa, mikä on yhtenäinen tässä vattamaan, tämä Best of MGM-juttu. Tämä on nyt vähän heitelty vähän sitä sun tätä. Että... Mr. Stitch, Rutger Hauer. Tätä muuten on, en ole ikinä nähnyt Rutger Hauerilta. Se lähtee Ville mukaan tänne. Onko? Mä lauta, kuulitko teistä katsojat, jos mulla ei Mr. Stitchia, kun mä seuraavassa jaksossa mä esittelen mun reissujen saalista. Tulkaa ensi viikolla. Täällä on muutama kova. Gary Danielsin Valkoinen tiikeri, Michael Brosnan Soldier Boys. Nonni. Ja Jutketretti. VHS ei ole harvinainen, mutta VHS on kuitenkin paikkansa. On se täällä myös tämä, mikä luultavasti myös lähtee Ville ai, mukaan. Ai, tuomari. Tuomari, Jutketret. Mutta sitten oli tämä, mitä jo Villen kanssa eilen jo vähän pyöritettä, mikä lähtee myös Ville mukaan tänne. Tämä on se ainoa Harry Houseni, mikä vielä puuttuu. Ja Samperi, kun mä saan tänne, siis on tulossa sitten seuraava DVD-katsaus. Niin käydäänpä Vilhon, Julius Verne, Ray Harryhausen DVD-kokoelma läpi. Ai vitsi. Aika, jolloin tämä ei ollut harvina, mutta se nykyään sitä ei lähde vielä mistään. No siis, mutta se, helppohan se on saada ulkomailta. Mm-hmm. Se on ihan, mutta niin, jos haluaa suomalaisia kansilla, niin se ei ole ihan niin helppoa, kyllä. Katsotaan vielä tämä loppu. Se oli kuolemanottelu. Onko nämä Siinä on brittinaveja, tohtori Chivago ja kovat nyrkit. Okay. Niin anteeksi, oliko tässä joku logiikka, miksi ne on vitriinissä? Ei, ne on muuten vaan. Kävään muuten vaan heitellyt vaan. Että, tuota se, tämä MGM:n kulta ainoa, mikä mä ajattelin, mitä... Ne on ihan hienoja kyllä. On, niitäkin mielestä julkaistiin melko paljon. Että se... Joo, ihan hieno. Ja Scarfacein tuommoinen cigarbox. Ja itse asiassa täytyy sanoa katsojille, että siis se, mikä on ollut hienoa tässä Raahen reissussa, ja siis oli myös Tervolassa oli hienoa, että siis tämmöisiä special edityjä, siis niin kuin tämmöisiä bokseja on paljon nähnyt, vaikka ne en ole sellainen jalustalle ottanut, mutta niin kuin siis, ja siis niin kuin vielä näkyy olevan monessa paikassa avaamattomina, että niin kuin se on hienoa, että miehet malttavat olla avaamatta näitä tämän hienoja DVD-bokseja. Oi, täällä on viina! Siellä on muutama vanha pullo. Näyttää sieltä, onko niissä ihan aitoa? On aito tavaravilla jäljellä. Hei, tässähän oli American Cyborgson Blu-ray. Onko tämä toi saksalainen? Joo. Kyllä. Joo, mulla on sama. Sama on kyllä. Että niinku, no, ehkä luvattomankin paljon tässä videossa on nyt mainittu elokuva Amerikan samurai, mutta siis oikeasti katsojat, jos te ette nähnyt Amerikan samurai, niin etsikää se käsin, se on hyvä. Ei kun Amerikan samurai, Amerikan cyborg. Nyt alkaa jo nää Amerikan, tässä on nyt parin päivän sisä, tai siis niinku vuorokauden sisään niin paljon käyty filmejä läpi, niin alkaa jo niinku pikkuhiljaa, alkaa unboxer-mieskin jo vähän lanttu lahoon, koska niinku, nyt on niin paljon awesomeness ollut niinku ruudun edessä, että niinku, huh. Blasport, tämä on tämä, mikä on varmaan mainittu tässäkin jo, eli tämä 20 minuuttia leikattu. Ja hei, vaikenemisin laki, nordikki, ei omaksi, mullahan on vaan omaksi kyllä, että se olisi hieno hyllyyn saada.
Niin, hei, mä en ole yhtään muistanut kysyä sitä, koska sä aloitit sitten niin kuin, keräämään VH, tai siis ylipäänsä leffoja, niin mä uskon, että sä oot leffafani. Joo, no ehkä viimeisen 10 vuotta tavallaan niin kuin on kerännyt nauhoja takaisin, että silloin kun DVD tuli, niin silloin mä hävitin siinä vaiheessa mustaksi melkein kaikki nauhoit ja aloin kerään pelkästään DVD:tä ja Blu-rayta, mutta sitten kun... Tämä Kurt Russellin filmi. Joo, sinäkin. Sitten kun lopulta alako tämä, että alkoi näkee, että VHS-nauhoja saa helkkari halavalla, niin jostakin tämmöistä vanhasta vuokraamusta, niin silloin alkoi sitten keräämään takaisin niitä. Että... Ui, tää on semmonen, mikä meikäläistä puuttuu, teräshermo. Ei, joo. Viimeinen Bronssoni, mikä puuttuu suomalaisin kansin hyllystä, ui vitsi, siinä se on, teräshermo, perhanaan arsi. Ja pirullinen kosta, no tätähän, kaikillahan on Raahessa pirullinen kosta. Tää on tää, niin kuin mä sanoin eilen tuosta, että Raahe on semmonen musta aukko, mihin kaikki elokuvat katoavat sitten, että muistakaa, että älkää menkö Vaasaan, vaan tulkaa Raaheen vaatimaan omaisuutta. älkää tulko vaatimaan, tulkaa muuten vaan Raahe. Tällä hetkellä tämä Futuren pahavikoppalu, se mitä... Että niin, se oli sulla... Se on paljon hyvää, mutta sitten se on just sellainen malli, että kun kaikki pitää saa, mikä vaan pahavikoppalu, Futuren, vaikka se olisi huonokin elokuva, se on pakko saada. Että, siitä puheen ollen mulla on sulle Howard the Duck. Se on, Howard on hyvä elokuva. No, se on kyllä hyvä filmi. Siis se on mun mielestä ihan aiheetta niin paskassa maineessa, koska se on helkutin viihdyttäviä. Hyvät stop motion effektit. Ikävä, että se surminen oli leikattu parista kohtaa vähän se yllättäen. Että... No siis mä veikkaan, että ei se ole suomalainen vika, vaan niin kuin se on ylipäänsä niin kuin mastervika, että ne on jostain syystä vaan saanut, leikatun versioon siihen, mikä on julkaisu. Eli siis sitähän puuttuu se missä se lataa kielellä sitä... Rikaa sytkärissä. Tämä. Niin, siis niin kuin tupakan sytyt, me lataa niin kuin poveria se monsteri ja sitten... Se puuttuu se ankkakondomi. Lompakossa. Ja siis, miksi se muuten on avonainen? Siis Howard the Duckilla on kortsu lompakossa, mutta se on niin kuin ilman kuorta. Joo. niin kuin, en mä tiedä, mutta niin kuin, sitä ei välttämättä ymmärtäisi, jos se olisi paketissa. Mutta niin kuin, sitä mä oon miettinyt aina, että minkähän helvetin takia se säilyt. Ehkä niin kuin ankka maassa ei niin kuin, säilytä kortsuja niin kuin paketissa. Tämä on myös yllättävän kysytty tuntuu olevan tämä... Selkin suomen versio karkurista. Runaway, joo. Ihan jees filmi, vähän goofy, siis semmonen höpsö filmi, mutta ihan hyvä, ihan hauska. Kene Simons pahiksena. Kyllä. Kene Simonshan teki useampiakin pahisrooleja mukaan lukien. Sulla näki olevan täällä Wanted Dead, siinähän se on heti. Wanted Dead or Alive, tämähän on Rutger Hauer, ehkä niinkun... Klassisimpia filmejä tässä on Gene Simmons, sitä ei näy tässä kansissa, mutta kyllä se, kyllä kulkaa, Gene Simmons siellä pahiksena pyörii. Se on se legendinen loppuslogan, että hitot bonuksista. Joo, fuck the bonus. Eli nyt, jos ette ole nähneet Wanted Dead or Alivea, nyt tulee spoileri. Eli siis se Rutger Hauer on palkkio metsästäjä siinä, ja se, mä varmaan kerran tämän live-lähetyksessä, puhuttiin tästä vähän aikaa sitten, niin mutta siinä on se, että niin kun se saa, mitä se saa, 20 tonnia bonusta, jos se tuo... Se on elävänä. Niin. Mutta sitten se on saanut Gene Simmonsin kiinni, mutta se vituttaa se äijä. Se on käsikranaatti sen suussa. Sitten se on niin kun ajattelin, fuck the bonus. Ottaa sokan irti ja sen pää räjähtää. Mutta mä veikkaan sitä, siis sanotaan näin, että oli Rutger Hauer kuinka palkkiometsästä tahansa, niin se saisi murha syyttään sitä oikeasti. Ja siis myös se, että... Siis, niin kun se räjäytti sen teko keskellä väkijoukkoon käsikraatin, niin se saisi siitä niin kuin ihan vitusti paskaa. Siinähän poliisipäällikkö vaan sanoi, että antakaa sen mennä. antakaa sen mennä, se on vähän vihaisella päällä. Mikäs oli sun semmonen, niin kuin, mikä sun lempigenre on? Kyllä se on... Ui, sullakin on Emmanuel. Joo, se boksi uupuu. Mutta hyvä sarja. Hyvä sarja. Minulla ehkä se on joku ehkä spagettivesterni tai sitten kung fu ja karate ehkä taitaa mennä vielä sen edelle. Okei. Mikä olisi sun mielestä niin kuin kung fu ja karate semmoinen klassikko, semmoinen mikä sä haluaisit
ottaa nyt tässä niin kuin kertoa katsojille, mikä sun, mikä on Arsin suosikki kung fu karate genrestä? No, sitä on niin monta, mutta sanotaan, että tästä puhuttiin, eli Villen kanssa tämä Ninja Lohikäärmen poika. Se on kyllä hyvä, se on kyllä piru hyvä. Tämä se, on komia, kaikki eli, Huang Yang Leet Konalle ja Hiroki Sanarat, niin kyllä. Paljon paremmaksi ei voi enää kunkkuväitteet mennä. Ja vittu mikä alkumusiikki. On. Siis niin kuin mä muistan silloin, kun pentuna katseltiin, niin siis aina uudestaan ja uudestaan, se oli niin hyvä musiikki siinä alussa, että... Ja tämähän on tämä Raahessa suosittu elokuva, Texasin moottorisahamurha 4. Ja, mutta ei ole suomalaisilla kansilla, että tämä on UK kans. Ja hei, sinä on heti, muumiohaudan kirous on heti vieressä. Ja sullakin näköjään näyttää olevan tällainen niin kuin julkaisijan mukaan About-järjestyksessä. Se oli se hyvä tapa löytää elokuva. Niin munkin mielestä, mutta siis vain niin kuin pesun kestävä leffanörtti voi niin kuin ymmärtää tätä, kun se miettii, niin kuin mäkin mietin, että okei, siis se on vaikka Sony Picturesen julkaisema. Mä en tiedä mistä hyllystä, mä katson sitä heti. Mutta niin kuin, jos se olisi muussa järjestössä, vaikka niin kuin näyttelijäjärjestyksessä, niin se olisi niin kuin mun mielestä ihan älyttömän vaikea järjestys pitää yllä ja se niin kuin löytää yhtään mitään. Niin kuin, että esimerkiksi jos sulla on vaikka Wanted, Dead or Alive, onko tämä Gene Simmons hyllyssä vai Rutger Hauer hyllyssä? Todennäköisesti Rutger Hauer, mutta mitäpä jos sä haluat etsiä kaikki Gene Simmonsin elokuva? Pitääkö sulla sitten olla erikseen niin kuin Gene Simmons hylly? Ja tämä me hei katsottiin eilen. No, siinä on kova. Hän nauras kuitenkin vähän päätähtiä, että Kurt Thomas. Että... Joo, kerropa, minkä arvosanan antaisit Kim Kata-elokuvalle? Sanotaan pelkästään viihdyttävyyden vuoksi, sanoisin, että joku 8+ tai joku tämmöinen, ehkä 9- jopa. Että... Ihan sama mulla. Turkkilainen namu, Rutger Hauer, tästä me puhuimme. Ai, en mä vitti ottaa, kun nämä on näitä, nämä on niin tiivisti siinä, mutta... Myös Spettershauerilta. Spetters, kyllä. Joo, siinähän on tää legendaarinen homoraiskaus, jos katsoit filmi. Tanssikuva on komian näköinen. Se on kyllä, joo, se on ihan vetävä. Se on toi, mikäs tän näyttelijän nimi oli tää? Mä en muista. Hauerin Jiroin Krappe. Ei, mutta tää muija. Se oli toi, mä en muista. Tätä minäkään muistan. No, mutta siis tämähän on muun muassa siinä elokuvassa se, jos olette nähneet, tämä Ohjelmoitu tappamaan. Siis, se, missä se näyttää sitä robottia, missä on ydinpommi sisällä. Tämä mikä EVE vaan. EVE of Destruction, joo. Joo. Ui, siis huhuh. Täytyy katsoa sanoa, että niin kuin, nyt alkaa Mr. Unboxerkin olla. Nyt on katsottu sen verran tässä niin kuin vuorokauden sisään filmejä, että niin kuin, nyt alkaa jo niin kuin, paukut loppu, mutta siis... Arsi, kiitos tästä reissusta. Sullakin on hieno hylly, hieno videohuone. Ja siis näitä tosiaan, niin kuin, jos Raahesta jotain jäi mulle mieleen, niin on se, että kaikilla ihmisillä on ilmeisesti tuhansia filmejä. Ja ne on tosiaan niin kuin, tällä niin kuin, oikeassa videohuoneessa. Eli siksi kun Raahessa myydään kämppiä, pitää olla ylimääräinen teoksia, niin kuin huone. Että niin kuin mihin tallentaa videot siis, että siis varmaankin niin kuin asuntoilmoituksessa mainitaan, että videohuone löytyy. Mutta noin, eiköhän se ole meikäläisen aika lähteä takaisin Tampereelle. Ja haluan kiittää tosiaan Arsi. Kiitoksia. Kiitos Ville. Kiitoksia Arsi. Oli erittäin mukava käydä täällä. Ja niin mä otan ensi jaksossa on semmoinen, tiedätkö sä, mä katson näistä reissuista niin kuin saalista, katselen, että mitä on tarttunut haaviin sitten, että palataan viikon päästä siihen. Mutta tosiaan niin kuin, siis näillä puheilla ja näihin tunnelmiin jätetään Raahen pojat nauttimaan raahelaisesta aurinkosta. No mitä, tämä on ihan paskaa. Mä heitän ihan paskaa tähän loppuun, ei se mitään. Hei, pistetään musa soimaan. Ja... Morjes kaikki Suomen keräilijät ja kaikki kauniit naiset, jotka katsotte tätä sivustoa Villellä. Ui. Bye.